Tässä olen menossa Pielpajärven erämaakirkolle ja tästähän löytyy tästä polunvarresta tämmöinen jalkakivi. Ihan selvästi on tuonne laitettu tuommoinen jalka. Tää oikeastaan kun tarkemmin katsoo, niin tämäpä ei olekaan tässä. Se on tuossa kahden kiven varassa. Se on ehkä voinut olla joskus tuota. Tämä on kolmas tällä tukena. Se on ihan lähellä. Tuossa on ihan pikkuinen rako vaan siinä. Se on tuolla muoto on tuommoinen holvi taas tuolla. Holvin tapainen on tuolla ja tuota. Mutta toinen juttu, mikä tässä pisti silmään, niin on tuossa vieressä. Tuossa on tuommoinen jännä juttu. Elikkä tässä on vähän niinku tämmönen joku käärme tai joku kala. Tuossa on suu ja tässä on silmä sitten tuossa. Joo. Ja tuolla on tommonen jännä kolmiokivi. Samanlainen oli siellä, oliko se Platsbergetikkö, se oli siellä Vaasassa. Ja täällä on vähän tämmönen samanlainen kivi kuin siellä Vaasan siellä, oliko se Platsbergetti. Niin tämmönen samanlainen kolmiokivi on täällä. Ja tämä kivi samalla lailla könöttää näin vinossa on kuin sielläkin. Aika lailla kolmiokivi on tuokki. Onkohan tämä joku uhripöytä? Eikä tämä näin kopissa? Tämä halaki. Olisikohan tämä joku uhri? Uhripöytä, kun näin tasainen. Jaahas. Jääkauden tekosia tässä tutkiskelen. Jääkauden. Onpa siinä aika jännästi kyllä laitettu. Elikkä tässä on tämmönen kaikukoppa tulee taas. Selvästi. Todella. Siellä on tuommoinen pikkuinen kivi vielä tuolla sisällä. Silläkin on joku merkitys.
Tekeekö se sitten tietyn taajuuden tähän? Tiedä häntä. Elikkä tuolla on tommonen pikkuinen kirja. Tuu. On vähän semmonen kutin, että se on ihan tarkoituksella sitten vielä lisätty sinne, että saadaan joku tietty taajuus tästä lähtemään. Tiedä häntä. Eli tällainen kivi. Se on jännä, kun se on jostain tietystä suunnasta, niin se on tuollainen V-muotoinen. Näitä on monessa paikkaa. Samanlaisia on. Että mitä se, onko siinä joku taika sitten, että se pitää olla sen muotoinen. Että onko se sitten, edustaako se sitä feminiini energiaa. Siellä on tuommoinen jalkakivi tuolla, tai jalka laitettu tuonne alas, tuolla toisella puolella. Ja tällainen kivi on tänne laitettu. Todella kovat energiat. Kylläpä tuli tuosta, kun näin tein, niin kylläpä tuli semmoista energiaa. Oikein kuvittelen niistä tilannetta, mutta minkälaista pöhinät täällä voisi olla. Ai hitsi.